Ja mä tiedän sen, että se ei ole helppoa vallankin, jos siellä on menneisyys, missä on tavalla tai toisella alistettu tai ei ole kannustettu siihen, että se oma valo näkyy, vaan ehkä on pitänytkin painaa itsensä alas ja pienemmäksi, on ollut niin erilainen ja erottuva. Tosi monilla meillä on ollut lapsesta saakka kykyjä ja niitä ei ole hyväksytty, vaan on pitänyt esittää, miellyttää vanhempiaan, olla sellainen kuin he toivois. Niin ei se ole mikään ihme, että jos oman arvon tunto kärsii siinä. Nyt tässä hetkessä on aika kasvaa siihen sun todelliseen mittaasi ja hyväksyä itsesi täydellisesti sellaisena epätäydellisenä ihmisenä kuin sä olet. Me ollaan kaikki epätäydellisiä, me ollaan kaikki ihmisiä. Ja heiluta sitä sun friikkilippua. Nyt on aika. Koska siinä kohtaa, kun sä oot autenttisesti se täysillä, kuka sä oot, niin silloin sä voit löytää sen sun sielun perheen. Niitä varmaan muutamia on jo, mutta se, että kun sä heiluttelet sitä sun lippua, niin ne näkee sut. Hei, tuolla on yksi meistä. Tiedän, että tämä matka on monesti hyvin yksinäinen, ainakin tiettyyn pisteeseen saakka. Nyt on kovasti mulle ainakin tullut sitä vibaa siinä, että nyt olisi aika yhdistyä ja tehdä yhdessä myös, tehdä jokainen omia juttujaan, mutta yhdessä.